alkuviikko tai koko joukkueen alkuviikko, mitä on touhuttu? No tietenkin, meillä oli silloin lauantaina se MIFK-peli ja siitä oikeastaan palautui tuo hetki aikaa ja nyt sitten eilen oli ensimmäisen kunnon reenit sitten sen MIFK-reissun jälkeen, että rupeaa jalat olemaan taas ihan hyvässä tikissä. Reisikunto. Kyllä, juuri näin. Aivan. Nyt ennen kuin mennään huomiseen otteluun, niin oikeastaan palataan viime talveen hetkeksi. Siinä oli sullakin nyt miesten mukana maajoukkojen kokemus. Se täytyy olla pelaajalle aika palkitseva kokemus. No se viime vuoden sen kauden jälkeen niin olihan se vielä semmoinen kiva piste iin päälle sit siihen, että pääsin. Myöskin Jaspa ja Porrekin pääsin, niin sinne Abu Dhabiin maajoukkojen mukaan kaikki pääsi kuitenkin sit vielä pelaakin, että olihan se loistava kokemus. Eikö tästä uudesta päävalmistajasta Hans Backesta minkälainen kuva ihmisen? No siis se semmoinen pelaajaläheinen ja kyllähän se niinku siitä jäi semmoinen kuva just, että se kyllä niinku tietää mitä se haluaa ja semmoinen, että se kyllä paljon käy taktisia asioita läpi ja kyllä niinku ymmärtää jalkapallosta. Huomisen niin katsojilla ainakin on vähän semmoinen fiilis, että kausi vasta alkaa nyt, niin onko se pelaajilla minkälainen? No siis, tässä on lunta täällä kentän ulkopuolella ja näin, mutta siis niin, mutta onhan se nyt sillain, ehkä ekan pelin jälkeen oli vähän semmonen, että se alkoi jo, että sehän oli maaginen se ensimmäinen peli, meni 4-3 voitti, mutta sitten sillain, että kyllähän etenkin sitten, onhan tätä odotettukin tätä kotipeliä ja nimenomaan kauden alkuakin, mutta silti kuitenkin on sillain vähän hitaasti käynnistynyt niin kuin mieleltä, että tai henkisesti sillain, että totta kai valmis on peli ollut, tai peleihin ollut, mutta niin, että on vähän ollut semmonen, että ai se alkoi jo. Ja huomenna on vastassa tosiaankin HJK ja sulla täällä viime heinäkuussa kohtalaisen komea 1-0 Pörsä. Vieläkö muistuu tuo maali mieleen? Kyllä se muistuu, oli ihan se siisti maali ja siisti voitto siitä ja keli oli mitä kaunein. No kyllähän nytkin aurinko paistaa, et ei tässä nyt mitään haittaa. Pikkusen tuuleskelee, mutta... No vähän joo, mutta ei se nyt. Se on ihan hyvä, että vähän tuuleekin välillä. Aivan. Toni, onko te seurannut kuinka tiivisti tämän kauden klubia tai klubin pelejä? Tiedätkö joukkueesta kuinka paljon? No jonkun verran tiedän. Kyllä mä katsoin vähän tuossa viime peliä. Ja ihan semmoinen tasapainoinen jengi näyttäisi olevan, että on saanut sinne pelaajia ja vähän uusiakin pelaajia tullut. Että uudistunut jonkun verran. Nouseeko klubin pelaajista oikeastaan muita niiden mieleen, kun Atomu tietenkin? Niin on. Sitten totta kai on siellä Medo tuli takaisin. Että sillähän on aika kova CV nyt kuitenkin sitten viimeisen 5 vuoden aikana, että aika menestyksekkään uraa kuitenkin teki silloin viimeisen 5 vuoden aikana. Ja sitten onhan siellä nyt Taivo, joka AC Milanissa pelannut ja sitten taitaa olla joku muukin nuori AC Milanin mies. Ja onhan niitä siellä CV:tä, mutta se on pelikentällä se nähdä sitten, että mikä se on se todellinen taso. Aivan. No mitenkä sitten Rops? Nyt on alkukaudesta pikkusen on tulokset vaihdellut, mutta ei se Mariehaminan peli pelillisesti ihan huonokaan ollut. Ei ollut. Että oli itse asiassa ihan semmoinen tasapainon esitys oli kuitenkin, että tiedettiin, että minkälainen peli siellä tulee olemaan. Ja se olisi voinut kääntyä ihan kummin päin vaan, että harmittavasti nyt sama kaava vähän toistui, mitä Mariehaminassa nyt on toistunut. Että se on se 1-0 sitten aina jää niinku häviö käteen sieltä. Että, mutta nyt on uusi peli ja uudet kujet ja HJK sopii oikein mukavasti täällä kotona. Että. Siinä Juha jo kerkesi kehästäkin, että on löytynyt uusia kuvioita, niin milläkö klubi huomenna kaatuu? Juuri niillä kaatuu huomenna. Aivan. Siinä on Juhakin korostanut otteluiden jälkeen haastattelusta, niin keskikentän pelaamista pitää vielä tarkentaa. Joko se alkaa tuntumaan, että siinä roolit ja pelipaikat löytyy? No vielä haetaan vähän, mutta kyllä eiköhän se pikkuhiljaa siinä hitsaannu yhteen, että ihan luottavaisin mieli, että ei sen puolesta mitään. Paniikkinappulaa kannattaa painelemaan. Entä oma pelipaikka mieluummin tuolla puolustajana vai laajassa? No kyllä mä Juhankaan ollaan ikuisuuden keskusteltu tässä, mutta siis pakkina, että sieltä pääsee nousee sitten. No niin, sitten lopuksi jotain vielä toi tulosveikkaus. Se me tiedetään, Riku viettää nollat, mutta niin montako teit itse? 2. Se on Porre voisi tehdä 3-0. 3-0, okay, kiitos. Kiitos.